Isä meidän, rakas Jumalamme, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi maan päälle, niin kuin se on taivaissa. Tapahtukoon sinun tahtosi meidän sydämissämme, jotta rakkautemme sinua kohtaan vahvistuisi. Anna meille anteeksi meidän harhapolkumme, jotta näkisimme kaikessa olevan rakkauden ja sen armollisuuden, jonka saamme kokea kohdatessamme sinun rakkautesi. Auta meitä valitsemaan polkumme sinun tahtosi ja rakkautesi johdattamana. Anna meissä loistaa rakkautesi valo, jotta osaisimme valaista myös niitä, jotka ovat eksyneet. Kulkekoon rauha ja rakkaus kanssamme, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen.